Moikka! Mä oon Saarisen Minna ja mä asustelen tällä hetkellä Sastamalassa Pirkanmaalla. Mä olen aloittanut oikeastaan ihan sieltä pienestä tytöstä lähtien laulamaan. Oon laulanut yksin päättäjäisissä ja laulanut kuorossa ja ynnä muissa sukujuhlissa ja tapahtumissa. 17-vuotiaana aloin olla siinä naisen iässä sain ensimmäisen tanssiorkesterin itselleni Kimaran. Kimaran kanssa me tehtiin paljon keikkaa, kierrettiin tanssipaikkoja, baareja, ravintoloita ynnä muita. Ja se oli kyllä todella upeata aikaa. Silloin oli sitä keikkaa jonkin verran ja musiikkia. Mähän on ihan iskelmälaulaja, eli tangosta iskelmä musiikkia lauletaan. Ja kyllä mä poppiakin lauleskelen, mutta poppi on semmoinen, se ei ole välttämättä se mun ominta, mutta sekin menee, mutta kova palo on just nimenomaan tämä iskelmämusiikki on se semmoinen juttu, mitä mä tykkään laulaa. Niissä se, ja varsinkin semmoiset vanhat ikivihreät kappaleet, mitä saa laulaa, niitäkin on keikoille otettu ja musta ne kuuluu sinne ohjelmistoon ja tanssikansa tykkää vielä tanssia ja kuunnella niitä.